Moikka, miten menee? Mulla menee aika villisti, niin toivottavasti teilläkin menee kivasti. Mä meinaan aika innoissani tästä loppuvuodesta ja varsinkin tästä viikosta mulla on aika hurjia työvuoroja, mutta kuitenkin muutama vapaapäiväkin, kun saa olla vaan. Ja muun muassa asuntonäyttöä, sitten alkaa se kiva pakkaaminen, perfektionisti minä pääsee vauhtiin, kirjoittelemaan niihin laatikoihin, mitä kaikkialta löytyy. Ja joulukin tekee tuloaan, meinaan, odotan sitä aika paljon. Ei niin paljon haittaa enää nämä pimeät illat, kun kohta se joulukausi alkaa ja vielä uusi vuosi perään. Meidän suvussa myös nyt kokeillaan ensimmäistä kertaa tämmöistä Secret Santa-järjestelyä, että meitä on 12 vai 14 osallistujaa meidän suvusta siihen, että jaetaan vaan, että kenelle kukin ostaa yhden paketin. Yleensähän meillä on ollut sellainen kulttuuri, että kaikille ostetaan jotain. Että aikamoinen ero, kun ostaa yhden lahjan tänä vuonna, kun toisena vuonna on ostanut 14. Ja mä itse asiassa nyt tiedän jo, että kenelle minä ostan lahjan, ja mulla on todella paljon ideoita. Pitäisi vaan päättää niistä yksi paras idea. Ja musta tuntuu, että mä ehdin sen tässä ennen joulukuutakin tekemään sen lahjan jo. Että sillä tavalla menee aika villisti itsellä. Mut hei, tämän viikon aiheena ihmiskemiat tai introvertin ihmiskemiat. Tätä ollaan varmasti joissakin jaksoissa vähän sivuutettu, mutta nyt haluan tämmöiseen yhteen jaksoon kerätä kaiken, mitä haluan sanoa tästä aiheesta. Meinaan, kuten kaikki tietää, ja toivottavasti tekin kuuntelijat pystytte samaistumaan siihen, niin mä oon sellainen ihminen, joka usein istuu hiljaa huoneessa ja aika pitkälti tarkkailee ihmisiä, kuuntelee ihmisiä. Ja se tietysti antaa jonkinlaisen kuvan muille ihmisille, mutta tosiaan niistä muista ihmisistä, jotka ei ole niin hiljaa, niin mä saan myös heistä tietynlaisen kuvan. Ja mä oon tätä jaksoa varten nyt jakanut tietynlaiset ihmiset 4 kategoriaan ja aion puhua kemioista, ihmissuhdekemioista, mitä tulee minuun ja sitten heidän kaltaisiin ihmisiin. Eli vähän ehkä helpommin sanottuna, miten tulen toimeen tietynlaisten ihmistyyppien kanssa. Et esimerkiksi jos mä avaan nyt omia arvojani, kun mä istun jossakin huoneessa, niin kyllä mä arvostan sitä, että kaikille annetaan tilaa olla oma itsensä, kaikille annetaan puheenvuoro ja erilaisia mielipiteitä saa olla, kaikkia tulisi kohdella yhdenvertaisesti ja kukaan ei oikein saisi jäädä jalkoihin. Mulla on ainakin itsellä vähän sellainen ajatusmalli, että jos jotakuta vähän niin kuin lytätään keskustelussa tai jätetään huomioimatta, niin se ei ole ok. Ja tullaan just esimerkiksi tässäkin jaksossa puhumaan sellaisista ihmisistä, jotka ei edes niin kuin ymmärrä sitä, tai vaikka niille selittäisikin, niin ei ehkä suostukaan oikein ymmärtää, että he on sellaisia henkilöitä, jotka jyrää tahtomattaan muita ihmisiä. Ja tosiaan olen jakanut ihmiset nyt 4 kategoriaan. Ihmistyyppejä tietysti on paljon enemmän ja ehkä ei pitäisi jakaakaan ihmisiä mihinkään kategorioihin. Mutta nyt vähän niin kuin viihteen vuoksi teen näin. Ja en puhu tietyistä ihmistyypeistä sen takia, koska niistä ei riitä juteltavaa, niin nämä ihmistyypit ehkä on tämmöisiä triggeröiviä, koska heistä mulla on eniten sanottavaa. Ja tosiaan näitä ihmisiä tapaa kaikkialla. Koulussa, koulutuksissa, työpaikoilla, perehdyttäjinä, palavereissa, ihan kaikki muutkin ihmissuhteet, perhe, tämmöiset sattumat, uudet tuttavuudet, naapurit ehkä. Ja mun ajatus tässä jakson takana on se, että pääsen purkamaan ajatuksiani näistä ihmisistä ja kertomaan tilanteita, mitä on sattunut. Ja tosiaan tämä on mun mielestä aika hauska aihe, koska tällaisia ihmisiä riittää maailmassa tosi paljon ja monta heistä on sellaisia, mihin mä en pysty ollenkaan samaistumaan. Ja välillä se on just ehkä huvittavaakin ajatella, että ihmiset on niin erilaisia. Mutta ennen kuin mennään keskustelemaan ensimmäisestä ihmistyypistä, niin minä olen Sonja Tirkkonen. Mä olen podcastaaja, ujo introvertti, herkkä ja luova ihminen, porukassa ihmisiä tarkkaileva ja analysoiva ihminen. Mä oon usein se tyyppi, kenelle avaudutaan murheista, koska mä kuuntelen aina. Ja mä koen myös, että mä oon aika luotettava, mikä tekee musta ehkä helposti lähestyttävän kohteen, kenelle avautua mistä tahansa aiheesta.
myöskin mä oon hiljaisin tyyppi huoneessa ja kiitos kun kuuntelet mun podcastia. Idea tähän jaksoon mulla lähti työpaikalta. Mulla oli viime viikolla tosi raskas päivä, 11 tuntia töissä olin, mutta mulla oli tosi energinen fiilis. Mä halusin tehdä töitä, enkä oikein malttanut viimeisillä tauoilla istuskella, vaan tein esimerkiksi jotain pieniä juttuja valmiiksi ja halusin niin kuin pysyä liikkeessä koko päivän ajan. Ja seuraavana päivänä, kun mä tulin töihin, niin yksi aika kokenut työntekijä sanoi mulle ihan ensisanoiksi, kun mä tulin siis työvuoroon, että Sonja ei saa tehdä tätä ja tätä, ja naureskeli tätä asiaa toisen työkaverin kanssa. Ja mä arvasin vähän heti, että mikä siinä oli niinku keissi. Että se oli just se, että kun mä olin edellisenä päivänä just paikkaillut saikkuja ja just pyörinyt koko päivän siellä ja tehnyt pieniä hommia valmiiksi, ollut ahkera minäni, ja kysyin siinä, että okei, mitäs mä saan tehdä? Sitten seuraavaksi tämä työntekijä on mulle vaan, että no sä saat käydä tauolla, sä saat istuskella ja sä saat juoda kahvia. Ja muun muassa tämän päivän aikana hän keitti mulle kahvit ja oikeastaan määräskin mut pelkästään istumaan ja juomaan sitä kahvia. Ja siis tää oli tosi miellyttävä tilanne. Ehkä mä en oikein osannut edes olla siinä tilanteessa, koska mä oon just tosi sellainen ahkera ihminen töissä ja ylisuorittaja. Että mä tavallaan vähän jopa salaa jouduin tekemään töitä. Että mä huomasin, että mä rupesin vähän niin kuin välttelemään tätä ihmistä, ettei se näkisi, että mä en ole istumassa siellä taukohuoneessa ja juomassa kahvia. Mutta tosiaan kaiken tämän tilanteen jälkeen mä rupesin miettimään sitä kuvaa tai sitä fiilistä, mikä mulla oli silloin ekoina päivinä, kun mä olin harjoittelija ja just ehkä keskustelin tämän ihmisen kanssa. Niin kyllä mä rupesin miettimään sitä, että nämä ihmiset rupeaa vähän niin kuin tässä vaiheessa vasta noin puolen vuoden jälkeen ymmärtämään, että millainen työntekijä mä olen. Ja ei ehkä vieläkään tässä vaiheessa ymmärrä sitä, että mä oon aina ollut tällainen työntekijä. Että mä oon vaan joutunut harjoittelemaan sen hetken. Ja no ehkä mä oon vähän erilainen, kun mä harjoittelen jotakin työtä. Mutta oikeasti tällainen työntekijä mä oon. Että sitä yritän sanoa, että he ei ole aina nähnyt mua tällaisena ylisuorittajana, vaikka mä oon aina ollut sellainen. Ja niin kuin mä oon jossain jaksossa sanonutkin, niin kyllä mulla on aina välillä semmoinen fiilis, että varsinkin kun sä aloitat jonkun työn, niin ei sua oteta oikein niin kuin tosissaan. Et vaikka mä olin kirjoittanut mun työhakemukseen ja varmaan sanonutkin sen ääneen, että hei, mä olin aika haka mun viime työssäni ja mulla on niin kuin suosittelijoita jokaiselta työpaikalta, missä mä oon ollut, niin siihen vastataan aina sillä, että joo, täällä asiat on eri tavalla ja täällä tämä asia ei tehdä näin. Et vaikka kuinka hyvin sulla olisi asiat ja vaikka sä tietäisit itsesi hyvin, että sä oot hyvä työntekijä, niin silti susta muovataan kuitenkin se harjoittelija. Et ei ne, varsinkin kun sä oot semmoinen ujo introvertti, niin ei ne pidä sua minään oikeastaan. Että mitä tahansa sä sanoisit itsestäsi, niin niillä on semmoinen tietynlainen kuva susta harjoittelijana. Ja varsinkin kun teet jonkun yhden virheen, niin sit he muistaa sut siitä. Että mullakin tässä nykyisessä työssä on ollut sellainen tilanne, kun mua on perehdytetty yhteen asiaan huonosti. Tullaan puhumaan tästä myöhemmin, että minkälainen ihmistyyppi on huono kouluttaja. Mutta tosiaan, koska se oli huono koulutus, ja vielä se, että seuraavan kerran musta oletettiin, että mä osaan ne hommat. Ja kun mä en osannut, niin sen jälkeen mun ei ole annettu tehdä niitä tehtäviä. Että mulla itsellä esimerkiksi jäi vähän semmoinen fiilis, että ei enää jaksettu sit yrittää. Et sit luultavasti ajattelee, että he myöhemmin sitten kouluttaa, mutta mikä ei sitten varmaan koskaan tule. Mutta tosiaan kaikesta tästä kouluttamisesta, palavereissa, missä mä oon istunut mun elämäni aikana, niin näistä ideoista lähti tää jakso, että puhutaanpa erilaisista ihmisistä ja just siitä kemiasta nämä ihmistyypit versus se hiljainen tyyppi. Ja aloitetaan ainakin itseni mielestä kaikista ilmeisimmästä ihmistyypistä, jonka on nimennyt tähän jaksoon huomiota kaipaavaksi ihmiseksi. Kautta tunteiden purkaja ihminen. Meinaan niin kauan kuin muistan, että olen ollut ihmisten kanssa tekemisissä missä tahansa koulussa, työpaikoilla, bileissä, niin aina löytyy sellainen ihminen, joka ei niinku oleta mitään
vuorovaikutusta sun kanssa, vaan haluaa puhua sulle, avautua sulle, mistä tahansa, mitä sitten mielen päällä onkaan. Et ehkä hakee sulta jotain sympatiaa tai sitten kuuntelevaa korvaa, koska ei voi ehkä saada sitä mistään muualta, tai jossakin tietyssä hetkessä ei voi saada sitä keneltäkään muulta. Että voi olla esimerkiksi jotain juoruumista jostakin toisesta tyypistä, tai valittamista jostakin työpaikka-asioista, joku työpaikkadraama on meneillään, niin haluaa avautua siitä. Tai sitten vaikka ihan vaan kokee, että hänelle on tehty väärin, häntä on kohdeltu väärin, eikä voi just kenellekään puhua siitä. Ja sitten susta tavallaan tulee semmoinen helppo ihminen, kenelle puhua. Ja sitten just tämä, että ei he halua kuulla sulta mitään vastaavaa tarinaa. Ehkä jotain mielipiteitä voi haluta siihen samaan asiaan liittyen, jos on just joku työpaikkadraama. Mutta pääasiassa he haluaa sen oman kannan sanoa sinulle. Ja haluaa, että sä ymmärrät heitä. Ja yksi vaikein asia näissä tilanteissa ja näissä ihmisissä on se, että ne myös pidättelee sua aika paljon. Että just vaikka itselläni voisi olla joku tosi hyvä juttu kertoa tästä samasta aiheesta, mutta jos vaikka aloitat puhumaan siitä, niin sut keskeytetään ja palataan takaisin siihen, mistä niin kuin lähdettiinkin. Että hän haluaa niin kuin puhua sulle. Ja sitten vaikka just työpaikalla, niin sä et oikein viitti lähteä siitä tilanteesta mihinkään, koska se on jotenkin niin kiihkeääkin se keskustelu välillä. Ja joskus on käynyt joidenkin ihmisten kanssa myös niin, että jos mä oon tavallaan mennyt jatkamaan töitäni, niin mua niin kuin seurataan, että se ihminen tavallaan voi jättääkin omat työt, vaan että pääsee niin kuin juttelemaan sun kanssa. Ja sitten yksi mun mielestä aika mielenkiintoinen juttu, että ne voi niin kuin ihan jostain henkilökohtaisistakin asioista yhtäkkiä avautua sulle. Että yhdenkin kerran muistan yhdestä työpaikasta sellaisen ihmisen, joka on aina puhunut jostain Matti-nimisestä, ei se Matti ollut, mutta ymmärrätte pointin, Matti-nimisestä ihmisestä, että Matti sitä sun tätä, ja mä en vielä tähänkään päivään mennessä tiedä, että kuka on Matti. Että voidaan niinku ihan niinku random faktoja tiputella omasta henkilökohtaisesta elämästä tai nimiä ilman niinku selittämättä, että kuka nämä on, ja vaikka kysyisikin, että siis mistä sä tunnet tämän, niin se ei ole niinku oleellista. Täytyy vaan päästä siihen tunteiden purkamiseen ja siihen kohtaan, että mä ymmärrän jotenkin sitä toista ja annan sympatiaa. Ja siis toisaalta ihan hauskaa, että mä muistan, että mä oon ollut tosi yllättynyt silloin joskus 19-18 kun on astunut työelämään, oikeasti työelämään, niin yllättynyt siitä, että vaikka mä en aktiivisesti tekisi mitään ystävyyttä jonkun toisen ihmisen kanssa, niin se ihminen tulee niinku juttelemaan tosi kaverillisesti sulle. Ja just kertomaan tosi henkilökohtaisesti, kuinka on treffaillut joitakin Tinder-mätsejä tai kuinka vihaa tätä yhtä työntekijää ja millaista draamaa nyt on ollut, kun on kuskattu lapsia päiväkotiin. Et se on ollut aika hauskaakin välillä niinku kuulla tarinoita ihmisiltä, jotka on täysin eri elämänvaiheissa ja täysin erityyppisiä ihmisiä, mutta tosiaan välillä vähän vaikeetakin, koska tosiaan ne pidättelee sua ja mulla tulee ehkä vähän paha omatunto tai huono omatunto, jos mä tavallaan jätän mun työt kesken, että mä voin kuunnella jotakin, että mä oon sit salaa yrittänyt vähän niin kuin tehdä töitä siinä samalla ja just oon huomannut sen, että tää ihminen sit yleensä seuraa mua, kun mä rupean tekemään töitä. Ja sit mä oon myös hyvin paljon sellainen ihminen, että kun mä lähden töistä, niin mä jotenkin ajattelen, että no niin, nyt on sosialisoitu aika hyvin täksi päiväksi. Että tavallaan ehkä haluaisin viettää sen kotiin kävelymatkan itsekseni, niin sitten kun tällainen ihminen lähteekin sun kanssa samaa matkaa, että hei, meillä on sama matka, tai sitten hän niin kuin tarjoutuu, että hei, mä voin kävellä sun kanssa, että mä en otakaan tuota bussia. Ja ethän se tietenkään sano siihen, että mä haluan mieluummin kävellä yksin, vaikka tiedän kyllä sellaisiakin ihmisiä, jotka sanoo tämän suoraan. Ja mun mielestä se on kyllä ihan siistiäkin, että löytyy semmosia introvertti-ihmisiä, jotka on hyväksynyt tämän piirteen itsessään ja pystyy niin kuin sanomaan sen päin naamaa, että hei, mä ajattelin, että mä kuuntelen tätä yhtä levyä tämän matkan, että jutellaanko vaikka huomenna. Mutta itse on sen verran miellyttäjä ihminen, että en kehtaisi sanoa näin, joten sitten kiva homma, että sitten mennään kahdestaan tämä matka. Ja sitten saa tosiaan taas kuulla, mitä tämä Matti on touhunnut viime viikot.
Ja joku tällainenkin työ, mitä mä oon tehnyt 24/7 paikassa, niin ajatelkaa vaan, kun 6 aamulla käppäilette kotiin ja kuuntelette, että millaista draamaa tällä kertaa on tapahtunut. Yleisesti siis hauskaa näiden ihmistyyppien kanssa, vaikkakin ei pääse itse sanomaan mitään, mutta välillä sitä ei ehkä niin kuin kaipaakaan, että se on ihan hauskaa, että voi vaan kuunnella tällaisia hauskoja kertomuksia muilta. Mutta vaikeaksi tekee nämä ihmistyypit se, että jos vaikka työpaikalla on jotain semmoista toksista meininkiä, että ihmiset on vähän niin kuin jakautunut kahtia tai muihin ryhmiin, niin näille ihmisille on tosi vaikea niin kuin sanoa tavallaan ei. Että itsekin, kun olen vähän niin kuin ystävällisesti koittanut sanoa asioita, että missä olen samaa mieltä tällaisen ihmisen kanssa, jos hän on vaikka keskustellut jostain draamasta mun kanssa, mutta kuitenkin olen lisännyt sinne, yrittänyt vähän niin kuin sovitella sitä tilannetta, koska mä oon myös vähän sellainen sovittelija-ihminen, niin he yleensä takertuu siihen, että mä oon ollut samaa mieltä jostakin asiasta, että tavallaan helposti pyyhkii sen pois, että tavallaan mä en ollutkaan täysin samaa mieltä. Ja sitten kun nämä ihmiset puhuu niin kuin muidenkin kanssa, niin yhtäkkiä sä oot helposti sellaisessa tilanteessa, että sä oot vähän niin kuin jotakin asiaa vastaan, tai oot valinnut jonkun puolen, mitä et ole valinnut, mutta koska ihmiset puhuu ja juoruilee, niin helposti näin voi käydä. Ja vaan sen takia, koska sä oot se hiljainen tyyppi, joka kuuntelee muita ja haluat olla ystävällinen, mutta et oikein, vaikka olisit niinku just eri mieltä, niin et oikein osaa sanoa sitä ääneen tai kehtaa, että hei, mä en halua keskustella tästä asiasta sun kanssa. Et mä rehellisesti esimerkiksi myönnän sen, että olen keskustellut ihmisten kanssa tai kuunnellut ihmisiä, kenen kanssa mä en ole ollut samaa mieltä, vaikka keskustelu jostain draamasta just. Vaan sen takia, koska mä tiedän, että mä pääsen helpommalla, kun mä oon semmoinen vähän niin kuin neutraali, että kuuntelen, mutta en heitä mitään bensaa liekkeihin sentään. Mutta tosiaan en myöskään sano sitä suoraan, että hei, mä en halua olla tässä mukana. Tästä päästään nyt sitten seuraavaan ihmistyyppiin, ja nyt puhutaan siitä huonosta kouluttajasta, mutta usein näitä ihmisiä ehkä on just esimiesasemissa työpaikoilla. Meinaan dominoivat puheenpitäjät. Ja siis tähän liittyy nyt yksi tarina, mikä mun on pakko kertoa mun yhdestä työpaikasta, vai pitäisikö mun paljastaa, että se on mun nykyinen työpaikka? No, siis ensimmäinen päivä, kun mä tuun haastatteluun, niin mut ottaa vastaan mun oma esimies, ja me mennään taukohuoneeseen juttelemaan, niin sinne tulee toinen ihminen, ja vähän niin kuin liittyy siihen keskusteluun, ja tämä mun esimies antaa hänen liittyä tähän keskusteluun. Ja mä jotenkin oletin, että ehkä tämä toinenkin on sitten esimies, mutta hän on siis ihan tavallinen työntekijä, mutta hän on ollut talossa niin sen verran kauan, että hän vähän niin kuin käyttäytyy kuin esimies. Eli toisin sanoen mä voisin nyt sanoa, että dominoiva puheenpitäjä. Ja siinä kun tosiaan keskusteltiin, niin hän oli ihan yhtä lailla jäsen siinä keskustelussa, että kun mä kysyin jotain, niin hän ehkä vastasi mulle tai ehkä antoi sen keskustelun vierellä niin kuin ihan toiselle raiteille, että ruvetaan yhtäkkiä puhumaan jostakin vähän niin kuin epäoleellisesta, kun sen tilanteen pitäisi olla sellainen, että mä kysyn jotakin ja mun esimies kysyy multa ja siitä tulee pieni keskustelu, mutta sitten kun siihen tulee joku toinen työntekijä, niin se ei ole semmoinen asiallinen tilanne enää. Mun on tosi vaikea kertoa ilman mitään konkreettisia esimerkkejä, mutta toivottavasti saatte kiinni. Ja tosiaan, koska hän on tosi dominoiva puhuja, niin esimerkiksi siinäkin kohtaa, kun multa kysytään, että minkä kokoiset työvaatteet mulle tilataan, ja mä ajattelen jo päässäni niin kuin vastausta, että tosiaan mun vanhassa työpaikassa ne vaatekoot ei ihan niin kuin ollut samoja kokoja kuin yleensä vaatekaupassa, että mä en ehkä tiedä, että mikä se mun vaatekoko olisi, mutta voin kertoa, että mikä se yleensä on. Mutta tosiaan ennen kuin mä ehdin vastata yhtään mitään, niin tämä toinen työntekijä vastaa mun puolesta. Että hän on varmaan mun kokoinen, että mun kokoiset vaatteet. Ja siis mä en tiedä teistä, mutta siis nyt kun mä kokonaan edes selitän tätä tilannetta, niin tämä kuulostaa niin oudolta. Kuka ihminen ikinä sanoisi noin? Mutta siis hän vastasi niinku tälle mun esimiehelle, että hän on varmaan mun kokoinen. Ja mä siis katoin tätä työntekijää ja mietin päässäni, että en ole.
Mutta siis taas en kehtaa sanoa sitten, että itse asiassa mä oon niinku pienempi. Joten tavallaan alistuin siihen, että tämä toinen työntekijä kertoi mun puolesta, että minkä kokoiset vaatteet mulle sitten tilataan. No, ei kuitenkaan tilattu mulle mitään vaatteita, vaan mä sain semmoiset varavaatteet, ylimääräiset vaatteet, mitä siellä paikan päällä oli. Ja loppujen lopuksi mulle tilattiin ässät ja 3/4. Ja mä muistan siinä tilausvaiheessa, kun mä oon kertonut, että minkä kokoiset vaatteet mulle sitten tilataan, niin tämä sama työntekijä on sitten kommentoinut siihen vaan, että mä oon tosi pieni. Ja siis ei mulla oikeastaan, tämä saattaa aika kuulostaa toiselta, mutta ei mulla oikeastaan ole tästä ihmisestä mitään pahaa sanottavaa. Hän on vaan just dominoiva puheenpitäjä ja hyvin erilainen ihminen kuin mä, mutta oikeasti mä aika paljon arvostan häntä työpaikallani. Mutta joo, muuten näistä dominoivista puheenpitäjistä ihan tämän nimen keksin siitä, että usein esimerkiksi palavereissa, niin nämä ihmiset ei edes ymmärrä, kuinka just toksisia tai päällekäyviä he voi olla. Musta tuntuu, että he jopa ajattelee, että heillä on jonkinlainen oikeus olla sellaisia kuin ovat. Että voi olla just vaikka joku tämmöinen työpaikkatilanne, että joku toinen työntekijä menee pitämään jotain puhetta muille työntekijöille, niin tämmöinen dominoiva puheenpitäjä niin kokee just oikeudekseen, että hän voi yhtäkkiä vaan kommentoida tämän puheen päälle tai vähän täydentää, kun se toinen ihminen on siellä kaikkien edessä puhumassa jostakin asiasta X. Ja siis ei ole yksi kerta, kun mä oon ollut sellaisessa tilanteessa tai kuuntelemassa sellaista puhetta, missä se joka on siellä edessä puhumassa siitä asiasta, on katsonut puolet ajasta sitä dominoivaa puheenpitäjää, että milloin se sitten lisää hänen puheeseensa mitä tahansa. Ja vähän arkailee siinä omassa puhumisessaan, koska tietää, että toi toinen syö hänet elävältä, jos hänellä on semmoinen fiilis. Ja tällaiset ihmiset on tosiaan sellaisia, että heillä saattaa olla aika paljon sitä tietoa tai just tärkeää asiaakin. Ja joidenkin mielestä se saattaa olla hyvä asia, että he on koko ajan äänessä ja muidenkin vuoroilla äänessä. Niin kuin itsenikin mielestä voin mielenkiinnolla kuunnella tällaisia ihmisiä, mutta se kuitenkin sotii sitä mun arvoa vastaan, että jokaisella pitäisi olla se puheenvuoro ja jokaista tulisi kunnioittaa. Ja se ei ole just mun mielestä kunnioitusta, jos joku ehkä vähän arka ihminen menee sinne ihmisten eteen puhumaan ja sitten häntä keskeytetään, vaikka hänellä on oikeus siihen puheenvuoroonsa. Hän on raivannut sen tilansa sinne kaikkien ihmisten eteen ja joku ottaa sen pois, sen tilan. Ja itse ainakin kokisin tommosen tilanteen jopa sillä tavalla, että tämä dominoiva puheenpitäjä ottaa krediittiä itselleen ja vie sitä multa pois. Että tavallaan mä olisin huonompi siinä asiassa, mistä mä puhun, kuin se, joka koko ajan keskeyttää sitä puheenvuoroa. Että tosiaan tämmöiset ihmistyypit ei oikein edes välitä muista. Että tuskin tämmöiset ihmiset oikeasti miettii, että veinpä jonkun toisen puheenvuoron, vaan he oikeasti kokee niin, että tämä oli tärkeä fakta lisätä tähän kohtaan, ja kaikki varmasti on se mukaan samaa mieltä. Ja sitten myös vaikeita asiaa näistä ihmisistä, tai vaikea asia, on se, että vaikka työpaikalla, jos tulee joku muutos, iso muutos, niin he saattaa tosi aggressiivisestikin olla sitä asiaa vastaan, koska heidän mielestään, heillä on vahvat mielipiteet, niin heidän mielestään se vanha tapa on paljon fiksumpi, järkevämpi. Ja voi olla jopa sellainen tilanne, että he ei suostu sitten tavallaan kääntymään siihen toiseen tapaan. Ei suostu muuttamaan omia tapojaan. Ja monessa työpaikassa, missä mä oon ollut, ja on ollut vähän tällaista tilannetta, niin jopa esimies vähän taipuu sen dominoivan puheenpitäjän mieltymyksiin, tai vähän ei jaksa panna vastaan. Että tällainenkin esimerkkitilanne, että pitää ladata joku työsovellus omaan puhelimeen, ja sitten tämä dominoiva puheenpitäjä on sitä mieltä, että se ei toimi, se vie liikaa tilaa, ja sillä ei tee yhtään mitään, en lataa sitä, niin se esimies ei jaksa lähteä siihen, koska on ollut muitakin tällaisia tilanteita, mistä on jankattu. Mutta kuitenkin se esimies olettaa sitä, että muut työntekijät lataa sen puhelimeen, sen sovelluksen. Ja tämä on aina jotenkin absurdia itselle huomata työympäristöistä. Tai itse asiassa koulussakin ihan on voinut olla tällaisia tilanteita, joku oppilas on vaan, että en tee.
tai mä en pysty tekemään tätä, koska mulla on tämä asia. Niin sit opettaja vaan, että no sit sä et tee. Niin taas jotenkin sotii mun omia arvoja vastaan, että kaikilta ei oleteta samoja asioita. Ja tosiaan mitä tulee siihen niin kuin kouluttamiseen, kun tämmöiset ihmiset on perehdyttäjiä, niin mulla ainakin itselläni on tosi vaikea paikka olla oppiva ihminen tällaisten ihmisten koulutettavina, koska se koulutustyyli on vähän sellaista, että tämä tehdään näin ja he ehkä itse haluaa näyttää sen, ei oikein malta antaa sun tehdä omalla tavalla sitä asiaa tai ei jaksa keskustella siitä asiasta, kuunnella sun jotain tarinaa liittyen, en mä tiedä, kassatyöskentelyyn tai asiakaspalveluun. Ja sitten tosiaan just se, että vaikka kuinka sä kertoisit, että sä oot aika haka näissä hommissa, niin tämän ihmisen on pakko päästä sitten sanomaan siihen, että no nämä asiat ei ole ihan tällaisia asioita tällä alalla. Että just se, että sua ei oteta tosissaan, ellet sä jotenkin niin pysty todistamaan sitä. Et jotenkin musta tuntuu, että nämä ihmiset pitää jotenkin yllättää, tai niiden eteen pitää tehdä niin kuin jotain fantastista, että he alkaa arvostaa sua ja oikeasti kuuntelemaan sua. Ja sitten tosiaan just se, että kun mä oon ihminen, joka pitää kouluttaa, niin mä haluaisin tehdä niin kuin hitaasti ne asiat, mahdollisesti ehkä ottaa jopa muistiinpanoja. Ja kyllä mä tarvin sitä toistoa, vaikka haluaisin totta kai olla sellainen ihminen, jolle voi vaan näyttää asiat ja sitten mä osaan ne. Mutta tosiaan sit kun mä oon jo koulutettu hyvin, niin mä oon tosi arka aluksi niissä hommissa. Vaikka sitten kuitenkin siitä tulee toistoa ja sitten loppujen lopuksi pääsen vauhtiin. Mutta tämmöiset ihmiset, jotka ei yhtään anna sulle tilaa, ymmärrä sitä sun tapaa oppia, ymmärrä sua, niin on aika kurjia kouluttajia. Et usein taustalla voi olla vaikka se, että uudelle työntekijälle on aina annettu 2 perehdytyspäivää. Ja niinä päivinä sillä sun kouluttajalla saattaa olla jotain muutakin, että hän haluaisi saada valmiiksi nämä jotkut paperihommat, tai hän ajatteli, että hän voisi lähteä vaikka aikaisemmin tänään töistä, koska illalla on joku suuri meno, niin sitten se koulutus kärsii siitä. Että just oletetaan, että jos mä nopeasti näytän tämän asian, niin sitten se menee perille. Kun sitten taas, jos mietin niin kuin itseäni aloittavana työntekijänä, niin voi olla, että se keskustelu, mitä käydään sen kouluttajan kanssa, niin jopa se, jotkut sanavalinnat saattaa olla tosi hämmentäviä, kun ei ole vielä ihan kiinni niissä työpaikan omissa lyhenteissä tai sisäpiirivitseissä. Ja sitten vielä se, kun ei kehtaa koko ajan kysyä, että mitä toi tarkoittaa. Ja varsinkaan sitä, että voisiko se kertoa uudestaan tuon asian. Että no siis totta kai, kyllä mä oon niinku yrittänyt aina kysellä mahdollisimman paljon, ja varsinkin niissä tilanteissa, kun mulle selitetään jotain, niin pyytää niinku tarkennuksia. Mutta sitten esimerkkinä vaikka se, että kun kysyn, että hetkinen, mistä puhutaan, niin sitten mulle vaan vähän kovemmalla äänellä kerrotaan uudestaan se, että no, kun sä oot tehnyt tän jo 2 kertaa tämän virheen, niin siis näin ja näin ja näin, piste. Ja sitten hän lähtee siitä paikalta. Niin et se sen jälkeen ei oikein enää kehtaa kysyä, että siis mitä. 3. ihmistyyppinä huolehtivat ekstrovertit. Ja nämä on just niitä ihmisiä, jotka koko ajan jokaisella kerralla, kun tapaat heidät, niin he kysyy, että onko sulla kaikki hyvin. Ja on just mahdollisesti niinku, vähän niin kuin sun tuttuja. Että jos sun kavereita ei ihan ymmärrä sua, ei tiedä niinku, kuka sä oikeastaan oot, mutta sen verran haluaa kaverata, että tullaan sitten kysymään se yksi kysymys sillä aikana, että onko sulla kaikki ihan hyvin, kun sä vaikutat jotenkin niin apeelta. Että nämä ihmiset ottaa kyllä niinku kaikki huomioon, eikä ehkä itse jopa edes kaipaa mitään, vaan just miettii sitä, että kaikilla olisi kivaa. Että tää on kyllä toisaalta niinku ihan kiva ihmistyyppi. Mutta ehkä sitten just kun tämä saattaa tapahtua niin kuin monta kertaa peräkkäin, että joka kerralla kun tavataan niissä yhteisissä bileissä, niin tämä sama ihminen tulee vähän niin kuin ahdistelemaan sua, että onko sulla nyt kaikki hyvin. Niin ei niin kuin, tämä ihminen ei ymmärrä, että sä oot erilainen kuin hän. Ja sä et niin kuin näytä sitä, että sä viihdyt samalla tavalla kuin hän. Et en tiedä, onko siinä sitten just se, että he olettaa sinun kaipaavan, mitä he itse kaipaa, että sitten heti kun ne näkee, että sä et juttele kenenkään kanssa ja ehkä selaat sun puhelinta, niin
he heijastaa sen tilanteen niin kuin itseensä, että jos mä olisin tuossa tilanteessa, niin mulla olisi tosi kurja olo, että ehkä tuolla ei ole niin kuin ketään kaveria täällä bileissä. Vaikka totuus voi olla se, että mä oon introverttina just jutellut kauheasti ihmisten kanssa, ja nyt mä haluan vastata jollekin ihmiselle mun tekstiviesteissä, en tiedä, selata hetken mun somea, eikä siinäkään mitään pahaa ole. Ja just se, että mulla on ihan ok olla hiljaa bileissä, olla se niinku kuunteleva osapuoli. Että just nyt, jos vaikka niinku heijastetaan taas sinne työmaailmaan palavereihin, niin tällaiset ihmiset saattaa sut ihan turhaan vetää sinne spotlightiin. Että Sonja, mitä mieltä niinku sä olit tästä aiheesta, että sä vaikutat niin mietiskelevältä. Ja mulle ainakin henkilökohtaisesti se on aika horror, että jos mä en ole etukäteen miettinyt just, että mitä mä vastaan tähän aiheeseen ja joudun sanomaan sitten, että no en itse asiassa ole mitään mieltä, tai sitten joudun sanomaan, että no samaa mieltä kuin te olette jutellut, että ei ole tullut mitään uutta mieleen. Vaikka ehkä ulospäin se saattaa kuitenkin vaikuttaa ihan normaalilta, mutta jotenkin mulla itselläni, mä oon sanonut se varmaan ennenkin, niin on sellainen, että jos mä avaan mun suuni, niin mä haluan, että sieltä tulee oikeasti jotain asiaa. Ja noi on tosi hankalia tilanteita tosiaan, kun sut vedetään siihen spotlightiin ja sä et ole varautunut siihen mitenkään. Et ajatelkaa tommonen huolehtiva ekstrovertti vaikka teidän esimieheksi, ja sitten olette palaverissa, niin tää yhtäkkiä vetää sut sinne kaikkien eteen, että hei, no niin, Sonja on meidän uusi työntekijä, että esittele itsesi, kerro vähän itsestäsi. Ja sä oot siinä, että oho, että jaa no, mitäs mä nyt tässä kertoisin, ja hieroskelet siinä jotain käsiäs yhteen ja hikoilet ulkoisesti ja sisäisesti. Et tosiaan vaikka niinku, ajatellaan pelkästään hyvää sillä, että ehkä koitetaan ottaa sua huomioon ja yritetään vähän niinku nopeammalla tahdilla saada sua kiinni tähän työporukkaan, kaveriporukkaan, niin kuitenkaan ei ymmärretä sitä, että mä en ihan toimi samalla tavalla kuin sinä, että tää on oikeastaan mulle vähän inhottavaa ennemmin kuin mukavaa, että mut otetaan huomioon. Täytyy kyllä tosiaan sanoa, että kekselijöitä keinoja on kyllä tämän tyylisillä ihmisillä. Et esimerkiksi jotkut icebreakerit on kertonut ennemminkin näitä huonoimpia icebreakereita ja muita tähän liittyvää asiaa. Niin kyllä tällaiset ihmiset osaa niinku miettiä uusia puheenaiheita, uusia tapoja saada sut liittymään keskusteluun mukaan tai ryhmäytymään. Ja sit mä en tiedä, onko se pelkästään minä, mutta jotenkin tuntuu myös, että tämän tyylisillä ihmisillä on jotenkin semmoinen tosi iso hymy, semmoinen just ystävällinen hymy, mutta se tulee kuitenkin sun uniin niin kuin melkein painajaisinkin. Että kun he jotenkin hymyilee aina ja sit just tulee lähelle sun kasvoja kysymään sen kysymyksen, että meneekö sulla ihan hyvin ja viihdyksä täällä? Ja yrittää just smalltalkata sun kanssa. Että tosiaan kun mä oon sellainen ihminen, että en mä nyt koko ajan suumutrulla liikun, mutta mä oon aika semmoinen vakava ehkä. Että totta kai mä hymyilen, kun mä yritän olla ystävällinen, mutta en mä osaa tehdä semmoista jotenkin luontevaa, tosi sellaista ystävällistä hymyä, vaan mulla on tosi pieni hymy. Että mulle se on jotenkin niin tärkeää, että mä en halua feikata mitään mun kasvoilla, mutta mä en ole päässyt ehkä vielä selville siitäkään, että onko tämän tyylisellä ihmisillä sellainen feikkihymy vai onko ne vaan sellaisia, että niiden se perusilme on semmoinen tosi hymyileväinen. En ainakaan jaksaisi uskoa, että he koko ajan niin kuin pitäisi jotain tekohymyä, että kai on sit vaan sellaisia tosi aurinkoisia ihmisiä tässäkin maailmassa. Mutta tosiaan mulle tulee vähän semmoinen pakonomainen fiilis näiden ihmisten kanssa, että munkin on pakko hymyillä. Että kun toi toinen hymyilee ja juttelee mun kanssa kivoja, niin mun on niinku pakko laittaa suupielet hymyyn. Vaikka oikeasti mua vähän jännittäisi se, että jahas, mitäs tää ihminen nyt mun kanssa juttelee tällaisia asioita. Että tosiaan nämä tilanteet on aika jänniä mulle. Sitten 5. ihmistyyppi, minkä on siis valinnut tähän jaksoon, löytyyhän ihmistyyppejä paljon, on sellaiset ihmiset, jotka jättää sut huomioimatta. Ja nyt tosiaan puhun niinku introverteista, että kun tällaiset ihmiset huomaa, että sä et ole sellainen, joka smalltalkkaa ja et ole mitenkään sosiaalisesti lahjakas ehkä, niin ei hekään oikein jaksa sun kanssa yrittää. Et
mä oon usein esimerkiksi työpaikalla, koulussa huomannut sellaisia ihmisiä, että he saattaa tosi letkeästikin puhua muiden ihmisten kanssa ja se vähän niin kuin yllättääkin, että oho, noi onkin noin läheisiä, kun sitten taas se ihminen on sun seurassa tosi sellainen hiljainen ja niin, ehkä siitä saa sellaisen kuvan, että ehkä sekin on vähän semmoinen kiusallinen ihminen. Mutta oikeasti sitten muiden kanssa se onkin tosi letkeä tyyppi. Tai sitten esimerkiksi sukulaisistakin voi löytää sellaisen ihmisen, joka saattaa kysellä paljonkin muilta sukulaisilta niiden ihmissuhteista tai uudesta työstä, mutta ne ihmiset ei koskaan niin kuin kysy sulta mitään. Ja siis no henkilökohtaisesti taas ei se nyt sillä tavalla haittaa, koska minäkään en ole tällainen ihminen, että tekisin tällaisille ihmisille niin kuin samoin tai kenellekään muillekaan, että en mä hirveästi ihmisiltä lähde kyselemään mitään asioita vain luodakseni jonkinlaista keskustelua. Mutta tosiaan pointtina se, että ne niinku huomaa susta sen, että sä oot vähän ehkä kiusallinen tai rupeat jännittämään sitä omaa puheenvuoroa, niin ne ei niinku annakaan sulle sitä. Ja sitten työpaikoilla esimerkiksi mä oon ollut usein semmoisessa tilanteessa, että ollaan siinä hiljaa tehty töitä tällaisen ihmisen kanssa, ja sitten kun sinne tulee kolmas ihminen, niin yhtäkkiä just he rupeaa rupattelemaan tosi letkeästi ja rennosti jostakin aiheesta, niin kyllä siinä tulee semmoinen vähän vaikea fiilis, tai just rupeaa miettimään, että onkohan mä oikeasti tosi vaikea, tai vaikeasti lähestyttävä ihminen, että miksei toi ihminen niinku mun kanssa heitä läppää tuolla tavalla. Tai ehkä ennemmin se ajatus, että tulenkohan mä koskaan heittämään läppää tuon ihmisen kanssa tuolla tavalla. Että nyt tässä hetkessä saatan olla vielä harjoittelija ja uusi tuttavuus näille ihmisille, mutta joo, tosiaan mietin usein sitä, että onkohan mä niinku tosi vaikeasti lähestyttävä, kun tällaisia ihmisiä työpaikalla on. Mutta tosiaan niin kuin sanoin, niin en mäkään sitä keskustelua niin helposti lähde aloittamaan, niin mitäs mä tässä nyt sitten valitan tästä aiheesta. Mutta niin, ehkä se on siinä, että just rupeaa miettimään, kun on tällainen ihminen kuin minä, että just olenko minä vaikea ihminen, ja sitten jos vielä sattuu sellainen tilanne, että just tämä tyyppi pitää jotkut bileet. No, mä oon nyt siis, mä haluan kertoa tässä välissä, että on sellaisessa työyhteisöissä, että vaikka tällaisia vähän niin kuin ihmissuhteita olisi siellä työporukan sisällä, niin kuitenkin kaikki kutsutaan mukaan. Mutta siis vaikka joku koulumaailma tai kaverisuhteet, niin sitten kun sulla on se joku etäinen tyyppi, joka ei koskaan juttele sun kanssa, mutta kuitenkin on siinä samassa ystäväporukassa, ja sitten just tämä ihminen pitää jotkut bileet, niin se on tosi hankala olla sitten se ainut, jota ei ole kutsuttu. Tai sitten kuulla vaikka jälkeenpäin, että jaa, te olitte viikonloppuna sitten siellä vai? No, miten siellä meni? Tai vaikka yhtäkkiä kerätään jotain euroja yhteiseen lahjaan, kun tämä ihminen on jäämässä lomalle tai lähtemässä kokonaan jostakin työpaikasta, niin no totta kai sä annat sen 2-3 euroa tai 5 euroa voi olla, tietäen kuitenkin, että sua ei niinku ole kutsuttu sinne läksiäisiin, koska sä et ollut niin läheinen sen ihmisen kanssa. Että kaikin tavoin mielestäni ihmiskemiat on vaikeita tällaisten ihmisten kanssa. Mutta siinä oli tosiaan mun mietteitä, mitä olen päässäni mietiskellyt, kun olen kohdannut erilaisia tyyppejä tosiaan arjessani. Yleisesti mulla on kyllä niinku sellainen kuva, että missä tahansa asemassa mä oon, niin mun annetaan kyllä olla aika rauhassa. Et ihmiset ehkä osaa katsoa sen musta, että mä en ole mikään vaikea ihminen, joka joutuisi konflikteihin ihmisten kanssa tai vaatisin muilta, vaikka just kouluttajiltani jotain. Ja tosiaan itsekin olen oppinut vähän just sen, mitä mainitsinkin tässä jaksossa, että pääsen usein helpommalla, jos olen niin kuin hiljaa ja kuuntelen muita, tarkkailen muita. Ja ehkä joissakin tilanteissa sitten esitän, että ymmärrän joidenkin ihmisten pointit. Mutta ehkä eniten mä opin ihmisistä sen, että millainen ihminen mä en halua olla muita kohtaan. Varsinkin siinä, kun
huomaan, että se ihminen, jota mä arvostan, jolla on tosi paljon tietoa ja mun mielestä tosi kiinnostava tyyppi, niin kuitenkin vähän niin kuin syö valoa muilta ihmisiltä. Niin nämä tavallaan molemmat puolet siinä. Mutta tosiaan, vaikka mä nyt oon jutellut näistä 4 ihmistyypistä, niin onneksi maailmassa ja työpaikoilla ja koulussa on kyllä monia kymmeniä muitakin ihmistyyppejä, mutta näistä oli mun mielestä vaan mielenkiintoista keskustella tässä jaksossa. Ja tosiaan näistä mulla riitti tarpeeksi juteltavaa. Ensi viikolla on tosiaan luvassa toistaiseksi viimeistä jaksoa tätä podcastia, joten nyt tai ei koskaan saa laittaa vielä niitä aiheideoita tai mitä tahansa, jos haluatte, että keskustelen jostain tietystä asiasta tai vastaan johonkin kysymykseen, niin laittakaa ihmeessä. Ja vieläkin tosiaan palautteita. Sen jälkeen en varmaan tule ainakaan hirveästi vastailemaan missään somessani teidän kysymyksiin, niin tai tietysti yksityisviesteillä totta kai vastaan, mutta tosiaan, jos haluatte, että tässä podcastissa vielä vastaan johonkin tai puhun, niin nyt sitten laittakaa viestiä. Mut löytää Instagramista, TikTokista, Sonja Helmi Tirkkonen nimellä. Saa laittaa sähköpostia sonjahelmitirkkonen@outlook.com osoitteeseen. Sekä saa käydä tykkäämässä mun Facebook-sivuista, Sonja Tirkkonen. Oikein mukavaa torstaita kaikille. Pitäkää hauska viikko ja olkaa ahkeria. Se on ensi viikkoon.